Terve vaan terve. Terve vaan terve ja tervetuloa videolle. Pikkusen huoltojuttuja pitää patteri vaihto. Ei sen kummempia. Ajattelin käydä tuossa peltopiipillä vähän se. Aika huippukeli. Ja paita hihaa sillä sapi ulkona olla. Terassilla. Tää lähtee kuntoilemaan vähäksi aikaa. Aika paskaset on nämä piipparipeteen vehkeet kyllä. Katoppas. Siihen nuoremu tullut. Katohan punaista näkyy alta tuolla. Rapaatissa roiskuu. No perhana. No eipä se mitään. Kovalla käytöllä on ollut. Ei oo ihmekään, että ruomuja tullut. Vaihdetaan pinpointerin patteri tosta. Joo, ihan vaihon tarpeessa että on huoltolaukusta kaivetaan. Koska tiellä. Onko tiellä patteri? On tiellä ehkä yksi. Otetaan uusi patteri, niin toimii tos vehkeet hyvästi. No, se on iskussaan se. Sitten tämä AT Maxi. Tuolta lähtee patterikotelon kansi irti. Noin, kummikahan pääsee ohitus. No, sitä ihmetellään kohta. Sieltä tuli patterit. Jos mulla pattereita vielä. Aha, tyhjä laatikko. Ne on sitten siellä pohjalla varmaan. 1, 2. Nuo on varmaan jättää käytettyjä pattereita ehkä. Jotain ehkä patterin keräykseen. No niin, siellä oli nuo on kanssa varmaan käytettyjä. No lähtö. Mulla on tuolla semmonen sankko mihinkä mä keräilen nuo vanhat patterit ja vien sitten tonne keräyspisteeseen, kun se on tää. No. Enpä kahtonut kummikon pään tämä oli täällä. No. Eiköhän se selvi, kun jos ei toimi, niin sitten se on väärinpäin. Noin, nyt se lähti. Mitenkäs tämä? Siitä lähti se irti. Siitä se. Ei kun uudet sisään. Katoppas kun väärinpäin meni heti. Väärinpäin meni heti. Noin. Kummiko pää tämä oli täällä? Okei. Testata. Noinpä. Ja sitten tämä. Tietysti väärinpäin. Noin ja sitten. Noin. Väärinpäin. Otetaan uusiksi. Näin. Sitten. Noin. Nyt on oikeinpäin ja pitäisi olla vedenpitävä homma. Hyvä. Testataan vielä toimiko. Toimii. Nyt on vehkeet valmiina.
Piippailureissu. Ei kun lähdetään pellolle. Joo, nyt tässä on kyseessä vaan ihan pikapiippailu. Pikapiippailu tosiaankin. Niin kuuma keli. Kuuma keli. Onneksi ei oo vielä hirveästi ötököt. Pistin ripsit tuossa uuniin. 150 asteeseen. Semmonen mitä pari tuntia, pari tuntia saa olla, niin mitä se kello on luutavalle nahko. 4. Viimeistään 6 kotona oltavaa. Sillä menee kyllä tuo aika niin äkkiä aina tuossa pellolla, että tää tuijotto kelloa välillä. Niin ei oo vettäkään mukana, niin kyllähän se jo ajaa Porssaan kotiin. Semmosta. Muistuttaisin tuosta arvontajutusta, kun se on vielä siellä aktiivisena se kuuloke. Eli Garretti MS3, no langattomat metallin paljasteluun tarkoitetut kuulokkeet, niin olisi arvottava sitten, kun täyttyy se 4000 katselutuntia siellä. Ja laskujen mukaan niin kuin toissapäivään mennessä on 3500 noita katselutuntia. Eli tosi nopeasti on tullut tässä nyt se 500 tuntia parissa viikossa ihan ja sillä tahilla nyt 3 viikon sisällä pitäisi olla se 4000 katselutuntia täynnä. Jos näitä videoita tulee tasaiseen tahtiin ja katseluja siellä kertyy, niin käykää kahtomassa, jos ette ole osallistunut siihen arvontaan, niin se minun arvontavideo ja sieltä ne ohjeet, että mitenkä siihen osallistutaan siihen arvontaan. 50 lahjakorttihan on jo arvottu, kun 1000 tilaajaa tuli täyteen, niin se on jo mennyt, mutta kuulokkeet tosiaan vielä arvomatta siellä. Ees, kohta on tuossa pellolla, niin lähdetään piippailemaan tunnin 1,5–2 pikapiippailuun. Siitä päivä eka tonkasu. Vähän reilu 60. Reilu 60 on siinä. Ei oo kolikko kyllä. Ollaan aika tien vieressä. Tässä voi olla joku roskaa. Aha. Joku vanha tuubi löytyi sieltä. Semmonen päivä eka löytyi. 5 suurin piirtein 5 tölkin klipsu. Ehkä. Minnekä se lenti? Tiellä. Siihen. Ei oo. Semmonen metallilätkä. Peltiä. Reilu 70. Varmaan pullon korkki. Repäisykorkki. Tuolta. Ei, nyt on vanha kolikko. Nyt on vanha kolikko. Oli se sen verran tasainen ääni, mutta on hajonnut. Vaikea sanoa tässä nyt mikä on. Pistetään tuonne videon loppuun arvio mikä. Jes. Huippuhomma. Jes.
Ei. Tuo. No. Siellä. Joku putki. Putken pätkä. Jaha, pelinpala. Pullon korkki. Vanha korkki. Vitalispurkki. Peltiä vaan, peltiä vaan. Nyt on hyvän kuuloinen ääni. Siellä näkyykin. Nyt nousi. Näkyykö siihen kolikkoa? Nyt on vanha kolikko. Nyt on vanha kolikko. Mutta mikä? Tarkentaako se? Nyt en sano kuviosta yhtään. Vielä mitään ennen kuin vähän putsailen kotona. Yes. Onko tuo? En sano tuosta kirjaamistakaan yhtään mitään. Vau. Hieno löytö. Olisiko hylsy? Pelinpalanen. Tää on joku lelu. Joo. Pikku auto, joku tämmönen veto. Onko ollut venetraileri tai joku tämmönen? Yes. Aika makea, aika makea. Keramiikkaa löytyy täältäkin. Vanha Arabia. Nyt jos on kolikko, niin minä sitä ja lopettaa tähän. Otapas. Kauanko minä oon piippailu. Pitää kattoo kellosta. Näyttää tosi hyviä lukuja tuosta. 83, 84. Tuolla syvemmällä. Otetaan siitä. Vielä syvemmällä. Nyt löytyi kuplavolkkari. Wow. Hienoa. Vau, ei tää kuplavolkkarikka. Vähän samaan tyylinen. Aika hieno. Mitä siinä lukee? Oldie. Rutoa. Uudie. Vau. Päivän viimeinen. Puolitoista tuntia on ollut jo tässä, niin tämä riittää. Tälle päivälle lähden syömään, grillaille. Laittaa ruokaa kotiin. Mikä täällä on? Nuijamieshän se siellä. Jee. Tähän on hyvä lopettaa. Minä lähden syömään. Kyllä täällä vielä jotakin piippaa yli 90. Minä äsken tuossa kaivoin, niin korkin nappasin siitä, mutta tää on kyllä sitten päivän viimeinen. Oikeesti. Tuolla. Mitä siellä on? Ei vitsi. Tää on päivän viimeinen. Näettekö mikä siellä on? Ei oo totta. Joo. Huhhuh. Olipa mukava lopettaa tää. Vieläkö pitäisi tästä hinkata vähän aikaa? Nyt en osaa sanoa kyllä mikä kolikko on tässä, mutta aika huonossa hapeessa on.
on, mutta on vanha. Varmaan 1700-lukua epäilemättä kyllä. Joo, kyllähän sillä tuli ohtako mulla on paskas. Tuli käytyä tuolla pellolla pikapiippailu, niin 1,5 tuntia olin suurin piirtein siinä ja aika nopealla tahilla. Heiluttelin keppiä, ihan mukavat löydöt siihen näin. Siihen näin hyvä keli oli piippailla. Nälkä tuli, niin pakko oli lähteä kotiin ja täällä oli ripsit uunissa kypsymässä, niin tuossa kohta rupeaa rillailemaan niitä. Mutta katsotaan mitä äkkiä tuossa mitä sieltä tuli, niin roinaa. Aika helekkarin paljon pullonkorkkia, tämmöistä perusromua. Sitten oli näitä hienoja pikkuauto, tommonen, mikä merkki tää on. Tällä lukee Hot Wheels auto tää on. En oo tutkinut vielä miten vanha on tää. Onko tuolla vuosilukua pohjassa? 1970 jotakin, onko siellä? Näkyykö? 3. Joo. Hongkongissa tehty. Sitten oli tämmönen renkaat puuttu. Trailerisysteemi, peräkärry. Mikä väliä. Tuosta puuttuu kanssa muuten 1 rengas. Tuosta. Aika komme. Hot Wheels auto. Goodie. Semmonen. Sitten oli näitä kolikoita. Tää löytyi viimeisenä siitä. Oli lähdössä jo poikkeen, niin en saa selvää. Vaikea sanoa, että onko Ruotsin vallan aikainen vai Venäjän vallan aikainen. Aika iso, 27-28 milliä halkasia. En osaa, ei minkäänlaista osviittaa näe tuossa, että mikä se voisi olla. Taas muuten on mikki poikessa. Mutta jospa se ei kuulus, kun vähän kovemmin puhun, niin joo. Ja sitten oli 1 kopeikan kolikko, niin 1840. Närkä on tää toinen puoli, Nikolai ensimmäisen ajalta. Semmonen, ja sitten on vanhempi kolikko. Siinä näkyy Ruotsin noita kruunuja. Tää on todennäköisesti 1600-luvun lopusta tai 1700-luvun alusta. Menee ihan vanhimpiin kolikoihin, mitä on löytänyt. 1707 on se yksi kolikko, minkä viime syksynä löysin. Mutta tää menee kyllä varmasti nyt aika lähelle sitä. Huonossa kunnossa on tuo, mutta rekolikko ja todennäköisesti sieltä 1600-1700-luvun vaihteesta. Joo, semmoset oli löydöt. Pitääpä vilkästä, milkä näyttää nuo ripsit täällä uunissa. Pääsenkö minä niitä grillailemaan? Täällä on polio alla ollut, mitä ne nyt on ollut? 2 tuntia. 2 tuntia ollut tiellä. Ai, on ne ehkä kypsiä. Tää laittaa grilliin tuleet ja nuihinotto-pinta ja nää oli semmosia kolaripsejä. Nää oli HK joku uutuusjuttu, niin ajattelin kopasta. Sitten ottaa vähän sen tuomusta juustoishamakkaraa ja sitten maissia pistää siihen kaveriksi. Ehkä sitten vielä sandelsi siihen. Eiköhän se niillä ilta taitu. Aurinko paistaa oikein mukavasti tuossa. Vielä tuohon etutervelle. Tuohon tulla vaikka syömään sitten vielä. Nautiskelemaan auringon säteesti. Hyvästä ruuasta. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Kiitos jos katsoit tänne asti ja palataan seuraavan kerran seuraavassa videossa. Milloin se tulee olemaankin.
todennäköisesti piippailujen merkeissä. Siispä näkemiin ja kuulemiin seuraavaan videoon. Moi!